Joo, siinäpä on seuraava nikotiinipussien tuote, mikä on meikäläisellä Tessillä, eli Ice Freeze mintun makuune. Makuune ja olisinko minä viikonpäivät tätä käyttänyt. Ja on ollut kovassa ajussa, että jos miettii, että mulla on näitä 10 purkkia, niin mulla on enää yksi purkki jäljellä. Eli viikossa on mennyt tornin koko ajan ollut käytössä ja tykkäsin tästä. Niin kuin itsellä on nämä kaikki mintut ja kaikki raikkaat maat. Erittäin raikkaa makuinen minttu ja näin nikkästi, niin erittäin hyvä nikotiinipussi tuossa muiden joukko. Ja näitä tullut koko ajan lisää uusia makuja, niin ei kyllästy sitten, että sitten on muutama sitten niistä muodostuu semmonen 3-4 makua, mitä käyttää jatkuvaa omia suosikkeja, niin se on näissä hyvä homma, että se ei ole jäänyt siihen, että niitä on vain yksi maku, niin yksi maku olemassa, niin eihän niitä kauan jaksa silloin käyttää, että ainakin kyllästys niihin makkuihin ja nopeasti. Tämä löytyy tosiaan nikotiinipussien nikotiinipussit.com verkkokaupasta tämäkin maku, niin on se siellä ollut varmaan viikonpäivät jo, jos ei enemmän. Niin mulla on sen verran, on aina testannut muutaman päivän. En ole sillä nyt tehnyt näitä arvosteluja, että yhden pussin nakko huulla ja sitten sille sen perusteella arvostelen, vaan käytän muutaman päivän, viikonpäivät, niin muutamia päiviä, niin silloin saa parraten osaa sanoa, että minkälainen tuote on. Mutta itse annan tälle 5/5. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.